Jees, Martta tässä ja päätin kokeilla dokumentoida tän mun ja Guukon välisen combat mission taistelun, ensimmäisen taistelun, niin tälle videomuotoon. Ja hypätään suoraan asiaan, eli tää on todella pieni kartta. Tonne on ehkä, no tonne on tästä panssarivaunusta, tonne on 630 metriä. Ja tää on aivan tämmöstä flättiä tota noin, niin tasankoa. Ja vielä ei ole niinku sekuntiakaan taistelusta kulunut, mutta tänne niinku nähdään niinku suoraan. Valtteri varmasti näkee mun joukot ja mä näen Valtterin joukot. Tää on ihan tämmönen flätti kartta. Ja tota noin niin. Valtteri yllätti aika paljon, että Valtterilla on noin paljon noita panssarivaunuja. Siellä löytyy tosiaan näitä Neuvostoliitolta ilmeisesti talvisodassa varastettuja T26 ja 4 kappaletta, joista löytyy 45 mm tykki. 4 kappaletta. Multa löytyy näitä samoja pelkästään 3 kappaletta. Eli Valtterilla on niinku tässä selvästi tämmönen panssarietu. Ja sitten täältä löytyy, ainakin mun näkövinkkelistä, niin löytyy 5 kappaletta T27-koja. Ja nämä on käytännössä samankaltaisia vaunuja, mutta näistä puuttuu kokonaan kunnon pääase, eli näissä on pelkkä konekivääri. Ja tota noin, niin jos nyt katsotaan, mitä mä nyt oon sitten näille mun joukkoja komentanut, niin mä oon käytännössä nyt keskitän nää mun nää tankit, joilla on minkäänlaista tuommoista pääasetta, niin antanut niille cover armor, eli ne keskittyy ampumaan pelkästään näitä tankkeja täältä. Eli nää ei kiinnosta mua ollenkaan, koska niissä on pelkästään konekyvärit. Ja epäilen, että tää tulee hyvin pitkälle, että kummalla käy parempi säkä tässä panssaritaistelussa, niin tota, tulee tän voittamaan. Ja näistä mä näen suoraan, että nää on green kokemustasoa, eli aloittelija, tai niinku nyyppiä, mutta ei kuitenkaan täysin. Nää on kaikki greenia, mulla nää kaksi on greenia, ja tää tota noin kolmas on conscripti, eli vielä huonompi. Tää on käytännössä huonoin kokemustaso, mitä voi olla unitilla. Ja siinä on ihan semmonen mielenkiintoinen feature, että koska se on conscripti, niin sille ei pysty antaa tätä komentoa, että mä voisin antaa sille tän tulialueen. Mutta mä nyt pystyin antaa sille suoraan tulikommenon, että ammut tota tankkia. Ja nää antaa tosiaan tilastotietoa tosta, että jos mä pistän tonne, niin 38% todennäköisyys osua ja kill ok. Eli sillä on ihan hyvät mahkut tota noin, niin osua ja tuhota se. Ja oikeastaan kaikille jalkaväille, mitä mulla nyt on, mulla löytyy tosta yksi joukko ja tosta toinen. Ja niiden mukana löytyy maksimikonekyväärit. Sitten niille on antanut käskyn piiloutua, koska tota noin, niin oikeastaan tällä välimatkalla niin jalkaväki ei yllä. Jalkaväen aseet on niinku out of range, joten näitten ei kannata olla pystyssä, koska ne ei pysty vaikuttamaan viholliseen. Ja mä oon käskenyt niitten piiloutua, koska sitten taas vastaavasti nää tämmöset. Nää on T... tossa on T37, mikä Valtterillakin on tuolla noin 5 vaunua, niin nää kyllä sitten taas vastaavasti pystyy ampuun tonne 600 metrin päähän. Se on parempi antaa vaan näitten olla piilossa ja tässä ei oikein ole mitään suojaakaan mihin edetä, niin niitten kannattaa vaan odotella tossa. Ja jos Valtteri vaikka lähtee hölmönä etenemään tosta, niin ne voi sitten ruveta ampumaan liikkuvaa vihollista, mikä on totta kai helpompaa. Sitten tosiaan multa löytyy täältä pellosta 2 mortaria. Nää nyt periaatteessa yltäisi ampumaan tonne 600 metrin päähän, mutta mä haluan pitää nää toistaiseksi piilossa, koska tuolla on sitten kuitenkin noita konekyväärivaunuja 5 kappaletta, niin katsotaan nyt, miten tää ensimmäinen minuutti tästä lähtee. On tosiaan kesäkuu 41, eli jatkosota on just alkanut ja tarkoituksena olisi toi pikku mökki tosta keskeltä vallata. Mutta joo, katsotaan nyt tää ensimmäinen minuutti. Ja tosiaan niin tää on skaalattuna, eli oikeestihan nää on niinku tän kokoisia kaikki nää ukkelit täällä. Mutta ne pystyy kasvattaa niiden kokoa, niin saa vähän jotain selvääkin tästä. Joo, katsotaan tää eka minuutti. Mä en oo tosiaan... Aha, ei se ainakaan mun kattoo sitä. No, nyt näette ainakin mun tilanteen tosta ja Valtteri raportoi sitten varmaan, miten siinä taistelussa käy.